sammuttaa toi radio, ei toi YouTube valittele. Tosissaan nyt on tota semmonen juttu, että minä tulin tähän akkujuttuihin nyt sitten ihan kerrassaan. Tää on 4, oliko tää nyt 7 vai 6 amperituntia motopatin akku. Noin 40 Suomessa maksaa. Ei nyt mikään ihmeellinen tähän kooltaan tähän mahtus vielä isompi akku. Mutta tuolla on aikaisempina elämänvaiheina niin rakennettu näitä juttuja. Eli täältähän lähtee tuohon pullonkeräysvalolle kaapeli. Sitten tästä lähtee tupakan sytkärille kaapeli. Ja sitten tosta lähtee päävirta menee sitten tuota. Niin ja sittenhän tästä lähtee toi peräkärrylle myös jatkuva virta. Ja sitten tosiaan toi päävirta sulakkeen kautta. Muut sulakkeet on tuolla muualla. Olisi kyllä hyvä keskittää kaikki tähän. Tuossa on tommonen ihme jatkos. Mä en tiedä mikä tuossa on, mutta se nyt on tommonen ja se välttää siinä. Ja tää akku on tuottanut ongelmia tässä mun kanssa nyt pitkän aikaa, kun mulla ei ollut oikeita vehkeitä, niin mä oon tehnyt tänne kaikkea tällaisia rautalankajuttuja sun muita, mitä se on sitten pysynyt tossa, ja näähän on epäluotettavia, se saattaa pätkiä ja ei koskaan tiedä ja ruostuu ja syöpyy ja näin. Mulla on nytten vehkeet ja nyt tehdään asiat niin hyvin kuin voidaan tässä ja kuvataan tästä tämmönen video. Tässä on aika paskamainen asento olla kyllä asennushommissa. Mutta niin tosiaan, toi menee tuon sulakkeen kautta, se menee sitten tähän, se on sitten niin kuin miinus. Aika jännä, väri on väärä, täällä on plussa nimittäin, mutta minä on merkinnä sen niin sitten mennään sille. Muten hauskaa. Voidaan se vielä varmistaa tuolta, mutta hauska juttu, katsotaan tuosta muuten. Miten voiko mukaan olla? Voiko olla? Näkyykö tuossa? Jotenkin nimittäin jotenkin tuntuisi kyllä, että onko me ollut niin hölmö, että mun merkin just väärinpäin? Miten voi olla mahdollista? Ei kai nyt sentään semmoista. Aika ei mitään, on varmaan ollut. No miten mie silleensä? Tämähän on oikein ikävä juttu. Ei siinä nyt vielä haittaa ole, mutta pitää varmistaa vielä ei välitetään noista, nämä on ihan ok nämä kaapelit, mutta nämä kaikki näissä lukkoa, kun ne on ollut aina sillä kantilla, että kun otetaan niin kuin sähköjohtoa käyttöön, että on vaiheenjaan olla, niin ollut, että tämä nolla on plussa ja sitten vaihe on miinus, että se on kirkkaampi tuo nolla. Mutta tässä nyt mulla männöön niin monissa asioissa nämä päinvastoin, että minä olen ihan sekaisin näiden kanssa. Eli vaihe on plussa ja nolla on sitten miinus. Näin on minulla täällä. Siis tässä sähköjohon käytössä, kun käytetään tämmöistä johtoa. Kaikista hyvähän olisi käyttää jotakin paksumpaa plussa-miinus johtoa, että olisi suorat värit ja muut, mutta meillä nyt männöön näin. Sitten mennään näin. Ja tuossa tosissaan männöön tuonne peräkärry. Aloitettuu harmaa kaapeli, se näkyykin tuolla mukavasti, mutta näihin nyt laitetaan apikoliittimet ja suohan tätä hommaa niinku, elikkä minä annan nuo teipit olla vielä, no minä katon videosta, eli vaihe väriltään, tai sanotaan nyt, ei puhuta niistä, puhutaan ruskea ja sininen, niin ruskea on sitten plussa ja näin käästi. Näitä nyt tässä joku periaatteessa 2 kappaletta ja sitten tuosta tullut sulakkeen kautta 3. Ja siellä on työkaluja hommannut paljon ja esimerkiksi aidot, en mä tiedä onko nämä sen paremmat, mutta nämä nyt on ainakin olevina aidot apikopihdit. Katsotaan nyt sitten, ja sitten mulla pitäisi täällä pitäisi olla tässä on monen saa euro eestä työkaluja. Mutta niille on kyllä aina käyttöä, että ei pidä vähätellä sitä, että aina tarvii. Katsotaan joku semmonen hyvä, vähän tossa, ihan hyvä. Ei tiedä vähätellä sitä, etteikö niitä tarvitsisi. Työkaluja tarvii aina, niin kuin moni tietää. Se on
on semmonen juttu. Sivuleikkurit. Maksastaan tota vähän tota pienemmäksi. Sitten tota meidän nyt sijasta liittimiä ja tehdään samalla kaikki. Näitä. Mut onhan näitä kyllä, että on noita nyt enemmän tulla, mutta laitetaan samaa juttuja. Nämähän on sitten puristusliitoksia, että näitä ei kannata juottaa, mutta jos ollaan jossain täällä sisäolosuhteessa, niin yleensä mie on tota välillä juottanut, mikä on erittäin vääräoppinen tapa. Eli puristusliitoksiahan ei saa juottaa, koska se tina sitten siellä kuumitessaan muuttaa olomuotoa ja sitten tota noin, niin sit siitä saattaa tulla huono, löysä, kipinevä liitos. Eli varsinkin jossakin isommissa hommissa niin erittäin tärkeä homma. Mutta yhtä tärkeä tietysti autossa ja mopoissa, että kyllä nyt kestää siinä, mutta kun ei ole tarkoitettu, niin silloin ei saa. Mutta kyllä niin jossain 12 voltin jutuissa tuolla powerien syöttöjohtoina tai muita, niin kuin, tai lähtöjohtoina virtalähteestä niin tota, tai jännitelähteestä, niin on vetänyt. Että jos on ollut apikoliitoksia, niin että se liitos on hyvä, niin sitten sukkaa päälle. En tiedä, onko se sitten sen hyvempi, mutta on se varmaan kestävä. Sitten mennään. Tuossa tosiaan plussa lähtee nyt tuosta positiivista energiaa tuottamaan meille. Ja se on hauskaa tässä. Niin monta kertaa apikojuttuja on moni kysely. Minä en ole tarvinnut, kun minä en autohommia kauheasti harrasta, tai näitä moottorijuttuja ylipäätänsäkään, niin en ole tarvinnut, mutta nyt sitten kyllähän apikopihit täytyy olla, koska niistä liittimistä ei niinkään tykkäisi. Siinä on tosiaan toi juttu, ja sitten tota noin, täältä tullaan sitten miinuksella. Eli harmaa ja kaikki siniset on miinuksia. Negatiivista. Täällä on joku rautalanka juttu, se lähtee ensimmäisenä tuosta. Sitten yksi sellainen vinkki. Stripperit, nämä on semmoset, että minä olen niin rakastunut näihin, että minä voisin vaikka mennä näiden kanssa naimissiin. Mitä on maailman parhaivat kuorimapihit. Ei tarvitse mattopuukkoa, ei tarvitse sivuleikkureita, kun on stripperit. Elämä on kunnossa. Eli jos olet miettinyt kuoriman pihtejä, niin stripperit. Ihan ehdoton. Ei tarvitse sen jälkeen nimittäin hammaslääkärissä käydä, eikä tarvitse miettiä mitään, kun on. Voit kehu kaverille, kun sulla on strippeet. Elämä luistaa. Usalaiset, 20 maksaa, mulla on näitä muutamia kappaleita tuolla. En oo katsonut päivääkään ostoa. Tää on siis miinus nyt sitten tämä. Tuli tosta mukavasti, ja mehän voidaan tietysti kivistellä tässä vielä. Otetaan vaikka tuosta pien meisseli, niin laitetaan nuo piät tuosta tuolle ylös, niin se vähän jarruttaa sitä sitten siinä niin kuin normiolosuhteessakin. Ja sitten apiko piheillä puristetaan se kassaan sitten. Ensimmäinen. Toinen. Ja kolmas kerta. Ja siinä nyt on positiivista ja negatiivista energiaa. Ja tuo jos on tosissaan pitää on väärin, niin sitten me on ollut kyllä oikeasti ihan pihalla. Jos me on ne merkannut väärin. Se pitää selvittää. Minun on vähän hämeempää tuo nimittäin tuo väri, kun se on punaisena. Täytyy suoha selvitysasia. Tosissaan voi kyllä olla oikeinkin, ei se sano sitä, mutta jotenkin tuossa on ihan pulttiliitos joskus jatkettu. Tietysti olisi hyvä, kun olisi isompia kaapelikenkiä, niin tai no siinä varmaan on kaapelikengät ja se on sitten jatkettu siitä pulttivaa ja sitten se tulee tämmöiseen pienempään. Että semmoinen tosissaan, mutta nythän me merkittään nämä, kun ollaan tässä asia ytimessä, niin ihan ensimmäisenä sillä tavalla, että otetaan tuolta tuommoinenkin musta tussi ja laitetaan tänne nyt, että jatkossa tietää, niin pelkän viivan ja tuonne vejätetään sitten kaksi viivaa, eli ruskea plussa ja siniset ja harmaat on sitten noita negatiivisia energioita. Ja
sitten joka tapauksessa nämä nyt sitten sulakkeelle tästä. Tämähän voisi tehdä tietysti kauniimmin tässä, mutta en tiedä, onko tässä nyt silleen niin kuin hivistelyaihetta. Kaapelit mahtuu tuohon akun viereen kuitenkin heittämällä, niin siinä on mitään erikoista laittamista siis sinällään tuota. Tällä akullahan minä olin tuota pohjoisen reissulla 2016 silloin matkassa ja tota, hyvin toimi. Tähän voisi tehdä lisäkapasitanssia, kun vaan saisi tota noin akkuja. No onhan mulla akkuja, ei se siitä ole kiinni. On mulla pieniä akkuja tuolla, uusia akkuja, mitkä pitää virtansa ja jännitteen monta kuukautta ilman mitään latauksia, mutta tota, en ole jaksanut laittaa. Se tietysti voisi vaihtaa nyt. Mä en muista edes minkälaisia akkuja mulla tuolla on, kun ne on tuolla paketissa. Niitä on varmaan kymmenkunta pientä akkua upsi käytössä. Mulla ei upseja tällä hetkellä ole, kun ei ole, niin ei ole. Tässä on vähän järempiä upseja sitten, jos meinaa laittaa. Niin. Mutta niin, tosiaan se sulakehomma nyt on ihan ensimmäisenä. Eli täällä on 15 sulake tota, täällä. Mehän voidaan tietysti olla tota näppäriä poikia ja mehän voidaan vielä mitata, että se on ehjä. Eikä tota, täällä toinen työkalu, mikä on ihan ehoto, jännitteen koeti. Tää on niinku, ilman tätä elämä on kyllä ihan surkketa. Eli johtavuusmittauksien jännitteen koettamiseen ennen työskentelyä tarkistetaan jännitteettömyys. Tällä näkyy 12 voltista 690, eli työntää vaikka pistorasian. Ja sitten pystyy näitä johtavuustarkastuksia tekemään, eli näkyy tuota, onko DC-tä, AC-tä, batterita pystyy ja muita katsomaan, että johtaako ja mitenkä. Erittäin kätevä. 50 maksoin, T90 on tämä Fluken. Tämä on, mä sain vähän halvemmalla, kun en olisi kauheasti maksanut noin 90, mutta toi tuli käytettynä. Täällä on tää purkki, mihinkä tosissaan tulloo sitten nää liittimet sitten ja tuota, tuohan tulloo tuo sulake niinku tuohon. Laitetaan kans kiinni, se pysyy siellä. Sitten tyrkätään kuapelit tuosta sitten tuonne. Vähän vittumainen juttu muuten. Periaatteessa minä halusin jättää tän pois, koska en oikein tykkää tästä. Tää on vähän tämmönen vammanen. Mutta tietysti siinähän on sitten semmoinen juttu, että se ei sitten tuota toimi, eli se on pakko laittaa tuota, kun se pitää eristää tuosta keskeltä, niin se on laitettava vaan nuo jutut tuonne ja no kaipa se sinne mennä joku tyrkkivää kovasti, kokeillaan. Elikkä tuota, onhan se siellä ennen niin ollut. Kiinnoon tullohan tuo tuonne. Noin. Sitten lynkätään tuo sulake tuohon pälliin. Tässä sinne. Kyllä se sinne tuntuu menevän. Kannet kiinni, niin nyt on hyvä. Tarkistetaan tuo napaassus vielä. Minua häirihtyy jotenkin niin kamalasti tää homma. Ja muuten niin. Mun häiritsee niin kamalasti. Tässähän on kaksi kaapelia ennen kaikkea, mitkä tulloo tuota. Tämänhän voisi tehdä sillä tavalla, että ottais tän hevo helvettiin tästä ja oma apiko. Ja sitten tällä mänis, tai tekis tähän oman apikon. Eli tämän ottais helvettiin tämän tästä, niin on värit on sitten värien kanssa. Ja musta se sama homma. Jos kehtais, niin siihen voisi laittaa sukaan. No sillähän se tosin männöö. No on niin paksu tuo kaapeli, että se on sellainen juttu. Mutta mitattaa ja katsottaa, sillähän se selviää, että tämmönen video tällä kertaa, eli parempia liitoksia nyt näihin vanhoihin verrattuna, mitkä oli tommosia virityksiä. Se on tuolla ulkona, kun näitä hommia tekee, niin se pitää suha äkkiä tehtyä ja muuta, niin se on se juttu. Mutta tota, katsottaa, jos mie katsottaisiin me toisen akun tähän vielä jopa vaihtaisi. Minä halusin kyllä kapasiteettia enemmän tähän hommaan. Amperituntia. Varmasti olisi potkuu enemmän. Tässä vaan vähän sekata, että miten ne
suohan pois, mutta tämmönen video tällä kertaa. Ei muuta kuin mitäs tuolta lensi, mistäköhän tuo tuli. Tällä lentelee katosta nappuloita. Ja siellä ei mitään nappuloita olla. Palataan taas astialle.